Nyt on aika ottaa brunssivieras ohjelmaani. Tarja Turunen haastattelussa tänään lauantaina. Jussi Kuusesi ja brunssivieras. Tarja Turunen, tervetuloa Suomeen. No oikein, kiitos. Tulit sä Suomeen vasta eilen, käsitikö mä oikein? No eilen tai toisessa päivänä hyvin myöhään illasta, mutta sen, että mä pääsin tuossa Stockmannin herkussa käymään ostamassa salmiakin. Okei. Kerkesin vielä just 5 minuuttia ennen. Eikö lentokentältä jo saa? Joo, no kyllä joo, mutta oli kiire taksiin. Okei. Mä jouduin tuossa äsken aamulla lunttaamaan, kun me juteltiin tässä samaisessa talossa, niin mä katsoin mun Instagramissa, että koska se oli, niin se on ollut viime vuoden elokuu. Eli taas meni 10 kuukautta tässä. Se on käsittämätöntä. Joo. Sulla oli silloin muutama ryppy lisää. Eikä ole, eikä. Ensimmäistäkään. Joko sä oot asettunut sinne Marbellaan? Itse asiassa mä olen. Ja siis oikeasti se on ihan mielettömän ihana. No, me löydettiin sieltä rauhantyyssiä. Nyt voin ihan oikeasti sanoa näin, että ihana kun on koti. Okei. Sen mustalaisen elämä on niinku takana, toivottavasti. Kuinka paljon sä oot kerennyt olla, niin kuin, jos nyt mietitään vaikka toi viime vuoden elokuusta, niin kuinka paljon sä oot kerennyt olla himassa? Apua. Suurin piirtein, en mä tarvi mitään tuntimääriä, mutta niin kuin... No siis kyllä, koko tämän kevään itse asiassa, kun uutta tuotantoa on tuottanut uutta albumia, niin sen tuotannon on tehnyt niin kuin kotoa käsin, niin kyllä. Niin, onhan tässä mennyt kuukausia, mutta kun kato, duunia on tehnyt, niin sitä on silleen semmoisessa omassa kuplassa. Zonessa, niin. Aivan. Mutta viime vuoden puolelta, niin kyllä siitä, jos on elokuulta nähty, niin en mä sitten kyllä paljon kotona ole ollut. Joo. Ja sen takia täytyy sulle nyt ihan myöntääkin, että olin aika puhkirikki poikki tuossa vuoden lopussa. Kiva kuulla, että joku myöntää tämän. Niin kun, mä aina kysyn kaikilta artisteilta näet, kuinka paljon ottaa voimille, kun ikää tulee, miltä rundaaminen maistuu nyt, kun ei ole enää 19. Ja sille kaikki luulee, että se on joku toimittaja aapisesta, miksi näitä kysytään, mutta kollegana mua kiinnostaa, että... Sulla on ehkä vähänkin myös kokemusta itse. Niin, ja sitten, että koittaa, että kehtaako te itse myöntää, että joskus se rundi on vähän raskasta. Kun mä inhoan niitä ihmisiä, jotka valittaa, että perkele, kun se on hirveetä, että se on musta tyhmää, että miksi sä sitten teet sitä, mutta se on kyllä ihan luvallista, että joskus väsyy. No ihan kyllä, ja siis sehän on ihan täysin fakta. Että jos niistä konserteista ei sitä energiaa saisi persuksiin, niin eihän tätä jaksas. Koska se kaikki ylimääräinen... 23 tuntia päivässä. Niin, matkustaminen ja kaikki se härdelli ympärillä. Niin se on se siitä tekee sitä kaikista raskaa. Varsinkin se, että mä oon opetellut nukkumaan. Siinä on ollut ihan oikeasti työ, koska mä en ole ikinä ollut hyvä nukkumaan missään liikkuvissa. Joo. Miten sä opettelit? Mua kiinnostaa, että tää on ihan, anna mulle vinkkejä. Mulla on, tiedätkö, mä käytän sellaista terapiaa. Joo. Terapia, joka on niinku tällaista neurofrequencies, sanotaan niinku radioaaltoja, sanotaan. Olemme radion aalloilla nytkin. Niin ne on, ja ne on semmoisia tarroja kehossa, jota on niinku eri tarpeisiin, kiputiloihin, kaiken näköisiin, unettomuuteen, migreeniin. Mä oon kärsinyt ennen migreenistä, ajattelen, nyt pitää ihan koputtaa. Ei ole ollut migreeneitä ja kaiken näköistä, että siitä on tullut ihan suuri apu mulle, että mulla on niinku tarroja, tommosia pätsejä, kroppa täynnä, että jos olisi vähän niinku sellaiset vaatteet, kekkavaatteet, mistä näkyisi läpi, joka tosin ei ole, mutta niin kyllä näkyy siellä. Mä googlaan noin välittömästi. ANF-terapia. NAF. Okei. Kiitos tästä vinkistä. Vieras. Tässä on ihan syy, että sä oot paikalla. Sä oot taas julkaissut uuden sinkun levyhän tulee, oliko se elokuussa? Elokuun lopulla, kyllä. All right. In the raw. Niin, raaka. Mä menin omaan itteeni, voidaan sanoa näin, että mä oon aika raakana omana ittenäni levyllä. Hyvin henkilökohtainen albumi on kyseessä. Mua kiinnostaa, että toi ensimmäinen single, onko siinä joku henkilö, johon kyllä. Sä et halua sanoa, että kuka? Mä en halua sanoa kuka, mutta hyvin läheinen. Mulle. No. Ja mä toivon, mä kirjoitin sitä biisiä sillä lailla, että mulla oli kuitenkin semmoinen toivon kipinä, vaikka nyt lyrikat on melko lailla synkän sävyiset ja puhutaan dead promises, että niinku kuolleista lupauksista, mutta mä kuitenkin toivon, että siellä on aina jotain, on niin kuin
toivoa oikeasti Joo. tunnelin päässä. No se ei suoranaisesti kauheasti tätä mysteerihenkilöä ylistä tämä kappale. Ei hirveästi. Et se ei ole rakkauslaulu. Se ei ole. Kyllä, se ei ole. joo. Eilen mä kuuntelin niin kuin tossa on semmosia biisejä, että toiset toimii vaikka lenkillä ja sitten toiset toimii myöhään yöllä. Ja siihen myöhään yöllä osastoon toi Silent Masquerade on itse asiassa mun suosikki. Ja soitankin sen heti, kun saan luvan sen soittaa. Mahtavaa. Vaikka se ei kyllä ole ihan radiomittainen, mutta eihän se Led Zeppelinin kasmirkaa ole. Joo, en ole kyllä hirveästi minuutteihin tuijottanut näitä kirjoittaessa. Tämä oli yksi niin kuin viimeisimmistä biisistä, mitä kirjoitin. Ja siinä on semmoinen pianoriffi tässä Silent Masquerade. Siinä on myöskin Tim Palmer puhuu miksaaja-tuottaja Tim Palmer brittiaksentilla on Shakespearea. Ja se oli niin siisti juttu. Mä ajattelin heti häntä, että kenet mä löydän nyt oikeasti puhumaan Shakespearea, kunnon brittiaksenttia. Ja hän oli siitä totta kai ihminen, joka miksasi koko albumin jälleen kerran. Kyllä. Jussi Kuusysi ja Brunssivieras. Sulla on aina ollut vieraita, tai aina mutta sä oot usein tehnyt yhteistyötä ihmisten kanssa. Miten se valikoituu? Miten esimerkiksi toi Björn Soilworkista niin... No, mä oon fani ollut jo pitkään. Okei. Tunnet sä häntä? En itse asiassa henkilökohtaisesti ollut koskaan tavannut aikaisemmin. Okei. Että nyt niin kuin tämän produktion myötä ja se, että kun mä uhkarohkeana, siis tiedätkö, kun mä kirjoitin kaikki nämä biisit, niin mä kirjoitin omalle äänelleni. Niin just. Enhän mä ajatellut niitä, että tää on duetto, tai ajatellut, että kirjoitan nyt tässä duettoa tarinaltakaan. En. Joo. Vaan se sitten jossain vaiheessa sitä kuplaa tuotantoa rupesi tuntumaan, että hei hitto, että olisipa tosi siisti, jos tähän saisi miesäänen. Joo. Mutta siinä tullaan siihen vaikeuteen, että kun naisella on tietty ääniala, miehillä on toinen. Niin. Että kuka handlaa tämän mun äänelle kirjoitetun melodian, niin Björn, totta ilman muuta. Mä oon siis oikeasti Soilwork-fani ja hänen uraa seurannut monen vuoden ajan muutenkin ja hyvin monipuolinen laulaja on kyseessä. Niin on. Tykkäät sä Night Flight Orchestrasta? Joo. Mä oon ihan superfani. Tykkään ilman muuta ja se, että ja hän on ihan mielettömän mukava ihminen, persoona, valloittavaa, että hänen kanssa oli tosi miellyttävä keskustella. Joo, yhdyn tuohon. Mulla oli se tässä samaisessa kopissa me tehtiin DJ-vierasvalinnat, mitkä sunkin kanssa tehdään ja me jäätiin tähän 8 tunniksi haastiksen jälkeen ihan vaan puhumaan musasta ja se tuntuu niin kuin sekunnilta se aika. Näin just. Hienoja tyyppejä. No, mä eilen, kun kuuntelin sun levyä, samalla sitten mä selasin Instagramia, paha tapa, haluan siitä eroon. Mutta Within Temptationin Instassa oli eilen, että Paradise-kappale on ylittänyt 65 miljoonan katselukerran määrän YouTubessa. Joo, mä näin sen itse tuossa päivän mittaan, että herra jees, onpas siinä aika monta numeroa ja nollaa perässä, että kyllä. Se on uskomaton kyllä. Mä tiedän, että sä oot heidän kanssaan esittänyt sen, mutta oot sä ei omilla keikoilla soittanut koskaan Paradise-kappaletta. Sharonin kanssa. Okei. Sharon on ollut mun vieraana. Just niin. Nyt jossain tsekeissä ollaan tehty festareita, ollaan oltu. Että hän on, tai siis on hänet kutsunutkin. Mä olin muistaakseni headlinerin jo mikähän se oli se? Ei tuossa Masters of Rock, mutta toisella festareilla tsekeissä joku. No mikä just meni äsken. Metal Fest. Joo, taisi olla se. Joo. Niin siellä, ei kun sinne on menossa itse tänään. Eikä. Et oo, koska mä tulin sieltä. Mä oon menossa Masters of Rock. Niin just, joo. No anyway. No mä oon just tulossa Metal Festissa. Jossain Tsekin festareilla. Se on siellä päin. niin kutsuin Sharonin laulamaan kanssani ja sitten tää biisi vedettiin mun bändin kanssa. Okei, mahtavaa. Sä oot niin pirun tyypin kanssa tehnyt ja kaiken maailman oot käynyt Scorpionsin lavalla ja eks näinkin ollut? Kyllä. Jussi Kuusysi ja Brunssivieras. Onko se helpompaa, kun on soloartisti, jos saisit niin kuin... No kyllä, että tarvii etes tuota lausetta loppuun muodostaa. Niin. Ihan oikeasti kyllä. Todella paljon helpompi. Koska toki siinä on omat puolensa. Siinä on sekin, että mä kannan ihan järjetöntä vastuuta tänä päivänä kaikesta, mitä mä teen. Että se työ ei lopu ikinä ei koskaan, never ever. Ja varsinkin niin kuin mulla, kun mulla on mä oon löytänyt sen ihanan harmonian myös niillä aktiviteeteissa, mitä tapahtuu klassisen musiikin puolella. Niitä mä teen tosi paljon. Joo.
Mä hyppään tästä Sinfonisorkesterin eteen. Mun pitää koko ajan, mutta se pitää mut tosi hyvässä laulukunnossa. Ihan varmasti. Että niitä on niitä tapahtumia ja juttuja. Että mä toivoisin, että mä pystyisin nauhoittamaan taas joskus tässä uuden klassisen albumin, mutta se vaatii niin valtavaa pitkäjänteisyyttä ja niin kuin, täysin pidättäytymistä muusta maailmasta. Joo. Eikä musta oikeasti, en mä ole hyvä siinäkään. Että sit mä repeen kyllä kaikkeen. Niin, repet sä edelleen näihin joulukiertueisiin, löytyykö aikaa? Kyllä joo, ja itse asiassa nyt vuoden lopulla tulee pitkäkin kiertue. Okei. Ja Suomessa pitkä kiertue, jota en ole tehnyt pitkään aikaa. Hienoa. Joo, ja ekana vähän rokataan. Syyskuussa mennään Venäjän kiertuetta albumin julkaisun jälkeen. Sitten mennään Etelä-Amerikkaan lokakuussa ja sitten mä tuun tänne marraskuun lopulla. Prunssivieras. Mikä on Suomessa parasta? Mä kysyn tämän siksi, kun sä oot ollut aika pitkään pois. Tai siis pitkiä välejä ollut veke. No tiedätkö, se on jännä juttu, että nyt kun mä tulen täällä käymään silleen, että yleensä käyntejä muutama päivä siellä täällä, että hyvin harvoin mä pääsen edes käymään Pohjois-Karjalassa, missä suurin osa mun perhettä vielä asuu ja nähdään hyvin harvoin, mutta että Suomesta on tullut mulle enemmänkin sellainen eksoottinen maa. Tiedätkö? Aika jännä. Että se on niinku ihan semmoinen tietty eksotiikka, että mä oon ihan järjettömän ylpeä Suomi-designista, kun tuolla kadulla kävelee ja niin kuin tästä progressiivisuudesta tässä maassa. Ja mä niin kuin tämmöisiin asioihin kiinnitän huomiota enemmän, kun en ole täällä päivittäin tässä arjessa. Joo. No mikä on Suomessa huonointa? Siihen täytyy nimittäin olla jonkinnäköinen syy, että sä et asu esimerkiksi Karjalassa tai Helsingissä. Niin. No suurin syy on varmaan siihen, että kyllä muhun tuo valopallo taivaalla vaikuttaa. Siis mä tartten valoa. En mä tartte sitä kauheata kuumuutta, mikä tuolla Andalusiassakin toki meillä on kesäisin superlämpö ja muuta, mutta mä tarvitsen herätä siihen päivään, niin kuin nyt tänään on herännyt tai eilen on herännyt tuohon upeaan valoon taivaalla. Joo. Niin mä tarvitsen sitä, että mä voin hyvin. Sä oot aika hienosti saanut asiat tehtyä, että mä tykkään näistä asioista, sit sä myös teet ne. Niin. Kun usein ihmiset jää vaan haaveilemaan, että olispa kiva. Mä taistelen niistä haaveista. Mä oon aina ollut sellainen. Tiedätkö, silloin pikkulikkana, kun mä lähdin Nightwishin niin kuin porukoihin, niin sehän oli mulle haaste. Mä olin ihan klasarilaulaja ja opiskeleva vielä silloin Sipiksen aikoja. Niin mä hyppäsin ihan uuteen laivaan ja se muutti elämän ihan täysin toiselle raiteelle. Mutta mä nautin siitä, koska mä kykenin pystyväni siihen. Ja tänä päivänäkin mä teen sitä. Mutta mä oon kova tekemään töitä. Ihailtavaa. Kiitos. Jussi Kuusysi ja Prunssivieras. Radio Rock. Sain suuren kunnian tavata Kissin jäsenet viime viikonloppuna. Jean, mites hän? Olen hänen kanssaan muutaman keikan. Joo. En tiedä, mutta sulla saattaa olla naisena erilainen näkemys hänestä kuin minulle. Mä tiedän, että hän tykkää pullasta, mutta sä naisena voit sanoa, että mistä muusta sä tykkää sitten? Kauniista naisista. Jean Simmons ja sinä samassa kopissa. Tämähän on ihan helvettiä. Joo. Siis, niin, no. Mun piti, kyllä mä oon hänelle ihan aika rumastikin sanonut, mutta sitten se kääntyi ihan kauniiksi loppupeleissä. Okei, no hyvä. Niin. Niillähän on nyt niin kuin end of the road, rundi loppuu, mutta ikä on about 70. Paul Stanley on vähän vajaa, Gene Simmons on 69. Niin sitten kun mä kysyin, että no tää nyt kuitenkin on aika pitkä tää rundi, että kuinka monta keikkaa teillä on vuodessa, niin 120. Ja ton ikäisiä jätkiä. Ja ne oli niin täynnä energiaa, siis mä puhun nyt myös lavan takana. Kaikki oli niin kuin innokkaita puheliaita ja niin kuin käsittämätöntä. Kyllä. Toki heillä on vähän erilaiset fasiliteetit. Totta kai, että se on se, niin. Että se on niinku miellyttävämpää se kaikki, se ympäristö ympärille. Mutta sitten se keikka oli varmaan pari tuntia ja Hyvinkäällä oli semmoinen +3 astetta yöllä, kun Paul Stanley vetää siellä vaijereista, että se ilman paitaa. Ja, niin, paitsi, että ootko nähnyt, laulajana mun täytyy kysyä muuten, ootko sä nähnyt heitä pitkään aikaan? Paul Stanleyn laulusuoritusta nimittäin. No en. Silloin toi ylärekkari, niin
sitä ei ole. Tai että en sano, että se on vähän väsynyt vaan. Ei vaan lähde. Joo. Se vähän tuntuu pahalta, mutta kun kyseessä on Paul Stanley ja ajattelee hänen CV:tään siinä alla, niin tehköön mitä tekee. Ihan sama. Se on siinä vaiheessa. Se on kyllä melkein ihan sama tosissaan. Että. Joo, mutta en ole nähnyt. Itse asiassa mä en Kissia nähnyt koskaan livenä. Okei. Mutta Gene Simmons, kato, hänen sooloprojektiaan. Niin ja hänen kanssa on kierretty muutamat festaritkin, samoja festareita ja muuta. Niin. Aivan. Sehän oli nyt sitten ihan hiljattain. Siis Gene Simmons Band vai? Joo, kyllä. Oliko se nyt viime vuoden puolella vai onko tästä nyt jo pari vuotta? Mutta anyway, niin, joo, aika erikoinen. Kyllä.